Vasemmalle oikee eri. 5. Ja oikealle vasen eri miinus kirraa. Oikee tosi hidas kirraa. Toista tosi hidas kirraa. 6. Ja oikee tosi hidas. Ja vasen eri sumppu. 9. Ja vasen nopee. 8. Ja oikee nopee. Ja nyppy 5. Oikee eri ahdas. 7. Oikee täys. 7. Nyppy oikee laita vasen eri helppo ahdas. 7. Huomio oikealle vasen hidas kivi sisällä. Jatkuu vasen nopee. Sumppu. Ja oikee eri pyöreä. 8. Vasen nopee sumppuun. Toista nopea sumppu. Ja oikee eri. 7. Oikee täys. 7. Ja vasen eri pyöreä 5. Oikein pitkä hidas. Ja vasen eri. Jatkuu huomio vasemmalle yli. Nyt oikee nopea sumppu. 7. Ja hae vasen eri. 7. Vasen nopea kirraa. Oikein pitkä nopea. 100. Ja oikein nopea. 2. Vasen nopea. Toista oikein nopea.